Helsinki XR Center in Finland arranged a Mats XR event today. And yeah, that was our first ever visit on that event. And this time it was a virtual reality visit. It looks a bit like Second Life. You remember the 2D world where you can teleport and you can create your own worlds. And these premises are created by Poke, that is a Finnish vocational institute and very in the front forerunner in VR, XR and other digital technologies. Let's see and listen for a moment what we were talking about. Huonepeli on matikan geometria ja kone- ja tuotantotekniikan opiskelijoille. Ja niistä on sitten toiminnallisia pakohuonepelejä. Niin näyttäisi siltä, että joulukuussa valmistuu, niin mä mielelläni laittaisin linkin. Ja niitähän pääsee pelaamaan paitsi 2D-nä, niin myös sitten 3D-nä. Ajatellaan niin tätä tilannetta, niin mun mielestä niin on aika hauska siis sinällään, että me ruvettiin puhumaan oppimisympäristöstä päivällä paljussa. We were to visit the amphitheater and to listen to the talks as well, but this part, to be honest, is more practically on YouTube stream.